No niin, terve vaan kaikille. Meillä olisi tässä tällaista uutta kanavaa tulossa. Eli mä oon Osku, tässä on Jesse. Meillä olisi tällainen duo YouTube-kanava tiedossa ja hauskaa videoita ja sellaisia vähän vakavampiakin gameplaytä pitäisi tehdä. Ja tässä olisi vähän esimakua meidän peleistä. Ja lisäksi vielä futista! Ja lisäksi vielä futista! Ja niin kuin näitte, niin luvassahan olisi Call of Duty gameplaytä sniperilla. Tosi myös kaikki hauskoja juttuja. Esimerkiksi kerro meille Jesse vähän siitä, mitä puhutaan. No tietysti FIFA. Niin, FIFA on se meidän peli ja vlogeja tulee aina silloin tällöin. Ja futisvideoita. Niin, ihan niin kuin oikeassa elämässä futista. Vaikka sä... Niin, mä en osaa sitä. Mutta Jesse on maajoukkueen miehiä, että meillä on sitten ihan kunnon matskuakin tulossa. Että... Hyvät sauvat. Ja lisäksi vielä futista! Joo, eli tilatkaa tää kanava ja on tulossa paljon erilaisia videoita ja kaikkea muuta hauskaa. Niin, nähdään siitä ensi kerralla. Moro! Futista!